Robi! Robi! Haloo, onko joku? Luumuja ja sipulivoileipiä, pikkelsiä, limua. Niistä Tumppu tykkää. Liikkumatta, kaveri. Täällä ranchilla ei kukaan tykkää ruokarosvoista. En aikonut rosvata niitä, vaan syödä ne. Niin. Sori vaan, Tumppu. Minun pitää harjoitella. En halua näyttää arkajalalta, kun menen käymään setäni karhulan luona villissä lännessä. Minusta villilänsi ei näytä niin värikkäältä. Pikemminkin vähän värittämältä. Voisitko nyt vapauttaa minut? Setäni karhulla sanoo kyllä sitä melko villiksi. Etenkin jos on huuhtomassa kultaa. Olet puhunut tuosta reissusta jo viikkoja. Eikö se setäsi ole vielä pyytänyt sinua sinne? Paketti sinulle, Roope. Kiitos. Se on takulla karhulla sedältä. Hyvin ajoitettu. Mitäs täällä, pojat? Setä karhulla haluaa minun heti tulevan sinne. Hän tarvitsee apuani. Hän on vihdoin päässyt emäsuonen jäljille. Minkä emäsian? Emäsuonen. Kun sen löytää, tulee uppo rikkaaksi. Voi vanhaa karhulaparka. Montako kertaa hän on ollut löytäneensä sen suonen? Hän on aina ollut uneksi ja Roope on tainnut periä sen häneltä. Näyttääkö tämä muka unelta? No jopas jotain. Sopisiko nyt vapauttaa minut? Haluan päästä vapaaksi. Äkkiä nyt! Oletteko ekaa kertaa villissä lännessä? Joo, ja se tuntuu niin villiltä kuin kuvittelinkin. No, oha se villi. Joskus on liiankin villi. Kaikki tuo käy hermoille joskus niin kauheasti. Niin, nimeni on Kuti. Valio Kuti. Karhu. Roope Karhu. Hauska tutustua, Roope. Käykkäs täällä kylälemmässä useinkin. Joo, menen setäni karhulan luo. Etkö sanonut karhula? Karhula sanoi karhula. Sanoin kyllä, mutta... Sanoin. Mikä niin naurattaa? Mitä nyt tapahtuu? Miksi me pysähdymme? Kyse voi olla vain yhdestä asiasta. Meidät ryöstettää. Toivon vaan, että se on nyt Jamesil tai Daltonin jenkin. Mikä tahansa, mut ei. Bonjour, tout le monde. Nous sommes français. Moikka kaikki. Ollaan ranskalaisia, ryöstetään teidän putin puhtaaksi. Dalle saksil, vous plaît. Paras totella häntä. Eikö niitä pitäisi estää? Eikö pitäisi tehdä jotain? Sen tietenkin. Paanun piiloon. Tekisin se samoin. Tahko ja Tauno Mäksika ovat kovia tyyppejä. Tahko ja Tauno Mäksika? Tuutesi! Tuut ja heti! Te heskentelevät olevansa ranskalaisia ja luulevat, että me tunne niitä. Paras vain palata niitä peliä. Kappas mua! Eikö sinulla ole mitään lahjoitettavaa? Ei minulla ole mitään. No jopa se on nätti. Näyttää ihan kullalta. Ette voi viedä sitä. Setäni karhula antoi sen minulle. Karhula? Karhula? Jos saat tämä karhulalta, se on takulla kissaan kultaa. Mutta jo silti pitää sen ihan tunne syistä. Merci beaucoup, tout le monde. A la prochaine fois. Kaette vuo. Meidän olisi pitänyt estää heitä. Sori vaan, Roope. Millissä lannassa pälkruvella pärjää on se parhaita, etenkin Mäksikojen kanssa. Paras unohtaa koko juttu. Eikö ainakin pitäisi ilmoittaa poliisille, ei kun sheriffille? Ei tarvi. Mie on sheriffikin. Ha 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 ha
Roope! Setä Karhula! Kiva kun tulit! Miten matka meni? Ihan hyvin. Ryöstöön asti. Voi, olisi pitänyt varoittaa niistä. Kohta kai ryöstöajat painetaan juna-aikataulujen viereen. Ei. Mutta setä, ne veivät lähettämäsi kultakimpaleen. Ne kurjat ahneet prieriarakit. No, älä sure, Roope. Sieltä, mistä sen löysin, sitä on lisää. Laki ja järjestys häipivät tästä kaupungista sen jälkeen, kun mamma Maxika otti ohjat käsiinsä. Niin. Iso mamma Maxika? Jep, iso mamma. Alkoi puutavaran alalla, rikastui sitten valehtelemalla, huijaamalla ja varastamalla. Nyt hän omistaa miltei kaiken tästä kaupungissa. Hotelli Maxikala, Maxika Supermarket, Maxika Burger Ravintola, Maxika Parturi, isomamman isovaatepuoli isoille tytöille. Alan jo ymmärtää. Paras hypätä satulaa, poika, ja pian. Meillä on pitkä matka vielä edessä. Missä hevoset ovat? Tämä tässä on vanha kops. Karhola, joka näet emähuoneen. Näytät joka päivä entistä rikkaammalta, Karhola. Miksi he nauravat meille? He nauravat vain minulle. He pitävät minua vanhana hölmönä, koska olen etsinyt kultaa samasta paikasta jo 30 vuoden ajan. Mutta todistan vielä, että he ovat väärässä ja että vanha Karhula ei ole mikään hölmö. Aion todistaa, että Hullunkanjonissa on kultaa, niin. Hullunkanjonissa? Tuolla alhaalla on Hullunkanjoni. Tuolla on kahvijoki ja sen yläpuolella on kahvipannuputous. Kaunista. Kaunista täällä ei ole missään, paitsi Hullunkanjonissa. Sillä kaiken muun omistaa iso mamma Maxika. Niin. Tuolla on heidän farminsa, Maxika Roosa. Hei, Karhula! Sinäkö siellä? Vetäytte torvet siellä lantusta lättää. Ja nuo ovat Tauno ja Tahko. En haluaisi haukkaa, mutta nuo tyypit ovat alempana kuin Kastemadan kellari. Mitä he tekevät Hullunkanjonissa? He tulevat tänne, koska uoma on täynnä kissankultaa. Kissankultaa? Rautakiisua. Nätin ja kiiltävän näköistä. Te penninkään arvoista. Moni kullankaivaja on mennyt lankaan. Huomenna näet paljon sitä lisää. Eikä sinun koskaan ole tehnyt mieli lyödä hanskat naulaan. Roope, jos kerran tartut kiinni johonkin unelmaan, älä anna kenenkään riistää sitä itseltäsi. Niin kävi kaupungin asukkaille. Heilläkin oli unelma, mutta ihan arvaamatta maksijat nappasivat sen. Ihan heidän nenänsä edestä. Isomamma Maxika on jahdannut jo kauan valtausteni, mutta se muija ei saa sitä. Niin ei tältä vanhalta karhulta. Älä anna kenenkään riistää unelmiasi. Roope, ei koskaan. Minkä pahuuksen takia te pojat haluatte röstellä junia? Mehän ollaan jo sikarikkaita. Me vaan halutaan pysyä sikarikkaina, mamma. Kuulkaas nyt, pojat. Työ olette sikailleet jo tarpeeksi kauan. Mamma kiltti, junien ryöstäminen on harrastus kuin postimerkkien keräily. Eikä meitä varmasti kukaan tuntenut, koska minä poika puhui ranskaa koko ajan. Ja hyvin se puhukin, mamma. En mä ymmärtänyt kuin pari sanaa siitä. Ihan totta, kyllä minä pudottelen ranskaa ihan sujuvasti. Voi voi, pojat. Mä en tiedä, minkä takia mie raal niskalimassa valehtelen huija ja varastan saakseni halton joka maapalaa tältä seuvulta. Ja enää puuttuu se hullun vanhan Karhulan maat. Ja miksi ihmeessä haluan se arvottoman kallioklönti, hä? Kaiketikin silkasta ahneudesta. Mutta tärkeetä onkin. Unohdin, mikä se on? Hetkinen. Tärkeetä on! Katso tänne, mamma! Pärjäsitte aika hyvin tällä kertaa. Kiitti, mamma! Hei!
Mikäs tää on? Se on vaan kissakultapala, joka vanha karhula antoi sukulaispojalleen. Aio tehdä siitä hampaan. Tämä ei ole kissakultaa, vaan aitoa tavaraa. En ole ikinä ennen nähnyt puhtaampaa kultakimpaletta. Me tiedettiin. Hullu vanha karhula ei taidakaan olla niin hullu kuin luultiin loppujen lopuksi. Eikä hänen arvoton kallioklönttinsäkään taida olla sittenkään niin arvoton, että tuota. Hei, kissan kulta. Oi! Onpa sitä paljon! Olen huuhtonut täällä jo 30 vuotta ja kissan kultaisen kuin piisaa. Mutta setä! Varo poika! Oi! Mitä tiesit? En se ollut minä. Vanhan kopsun korvat ovat niin tarkat, että se kuulee putoavan kivenkin parisadan metrin päästä. Kiitti kopsu! Setä, miten olet niin varma, että löydät aitoa kultaa täältä? Tämän vuoksi. Vau, onko se aitoa kultaa? Takuulla on. Koska löysit sen? Noin 30 vuotta sitten, ja tiedän, että emäsuoni on jossain täällä lähellä. 30 vuotta sitten. Joo, muhkea kultakimpale. Nyt karhula on löytänyt emäsuone. Anna minä katson. Vieritänkö uuden kivähänen päälle, mamma? Et sinä ikinä osuisi. Ollaan yritetty ostaa hänen maansa, huijata, pelotella ja jopa tehdä hänelle pahaa. Anna minä katson. Nyt on aika hieroa älynystyröitämme. No, sitten mä eikä hakee dynamiitin. Etpäs. En tykkää, kun te pojat leikitte dynamiitillä. Ei tämä ole leikkiä, mamma, vaan vakava homma. Kun mä ja Tahko räjäytetään hullukanjoni tuusen nuuskaksi, niin tuskin me edes nautitaan siitä. Tämä kaikki hoidetaan nyt, pojat, älykkäällä sivistyneellä tavalla. Tarjoamme Karjolalle vaihtokauppaa. Hän antaa meille hullukanjonin ja myö annetaan hänelle jotakin, mitä hän arvostaa sitten mahdollisesti kultaakin enemmän. Anna minä katson. Mitä sanoisit lounasta? Sanon jip ja jee! Tule vaan tänne, setä! Ei, kiitos. Kun vesi alkaa nousta polvien yli, se muistuttaa liikaa kylpyä, jota meikä inhoaa. Laatapa meille hieman purtavaa. Hei! Oi! Mitä te oikein? Ei, ai! Pysys nyt visusti! On hirmun epäkohteliasta kiemurille noin, kun joku yrittää tehdä pitävät solmut, poika. Ette ikinä sen yli tästä. Puhuuko se ranskaa, Tahko? Tauno! Tahko! Se on tulossa! Häipykää täältä! Missä poika on? Miten nautit teesi, karhula? Yksi vai kaksi sokeripalaa? Älä siinä pulise paloista ja pelleille. Missä se sukulaispoikani on? Mitä olet tehnyt hänelle? No, maistuisiko keksipalanen? Tässä on hullunkanjonin omistuspaperi. Missä Roope on? Oohan, oikeva kyllä nyt vähän kiinni. Mitä? Tämä on! Ei! Tule äkkiä, setä! Roope! Hei! Et voi viedä sitä! Se on varastettua tavaraa! Ottakaa heidät kiinni! Miten minusta pojat tuntuu jotenkin siltä, että teistä tuskin saa minkälaista vanhuuden turvaa, kyllä? Äkkiä, setä! Tänne! Tänne! Meihin ne retaleet menivät? Hyppää!
Painukaa perään, pojat! Jeho! Oi ei, tukkisuma! Sedä, pelkätkö korkeita paikkoja? Vai kun katsele alas sieltä? Ne painu kohti kourua! Mihin nyt mennään? No niin. Joka nyt on dynamiitin aika. Dynamiitin aika. Joo. Anna tulta. Mennään tänne. Mitä tarkoitan? Näytätte tehneen hienoa työtä. Tosi hienoa. Kiitti, mamma. Olen hirmu pahoillani. Mitä tarkoitat? Pilasin lomasi, vaarasin henkesi vain siksi, että unelmoin löytäväni kultaa hullukanjonista. Olen pelkkä vanha hölmö. Olisi pitänyt antaa kanjoni maksijoille kauan aikaa sitten. Kauan. Mutta uskoit unelmaasi 30 vuotta. Et saa antaa periksi nyt. Kuules, Roope, taidat muistuttaa liikaa setäsi, ja se on paha juttu. Oh, maanalainen joki! Niin, eikä tämä ole jäänyt mistään putouksesta, vaan tämä on Kahvioen aito oikea alkulähde. Ja se merkitsee... Tätä tietä. Olit oikeassa. Ei pidä luopua unelmistaan. Oi, emä Suomi. Ei riemuta liikaa ennen kuin tiedämme, missä me olemme. Jotenkin minä eksyin suunnasta. Tuolla. Missä me ollaan, Roope? Me ollaan pulassa. Et se on hassun näköinen myyrä! Ei! Pakko tunnustaa, Karhula. Olet hirmu sitkeän alle, hä? Olet löytänyt emäsuone. Ja minun maailtani. Nyt rikastuttiin, pojat. Nyt ollaan sikaa rikkaita. Haippas dynamiittitauno. Heti, mamma. Nyt sitten saadaan bisnekset karhujen kanssa lopullisesti hoidettua, niin sanoakseni. En olisi vuoren varma siitä. Mitä höpötä, poika? Vain todellinen aasi yrittäisi pelastaa sinut nyt. Mitä? Tuo ei kyllä ole reilua meininkiä. Tauno, ne pääsee pakkoon. Pitäis jotain tehdä. Mun mitä voitais tehdä? En minä tiedä. Tehdäänkö sama kuin viimeksi? Vitsun valas.
Jippii! Jippii! Taisit sittenkin olla oikeassa, setä Karhula. Hullun kanjonissa todellakin on kultaa. Joo. Kesti vaan vähän aikaa löytää sen.